internet, tuo viimeinen taistelutanner. Nämä ovat tallenteita pelaajaporilaisten seikkailuista. Heidän tehtävänsä on tutkia uusia outoja maailmoja, etsiä uusia lisäelämiä sekä uusia tekoälyn muotoja. Matkata kohti uusia tasoja, joita kukaan ei ole ennen kohdannut. Tervetuloa Pelaajaportin YouTube-kanavalle katsomaan Trine 2:n pelutusta mahtavalla Nintendo Wii U-konsolilla. Ja meillä olisi tänään täällä pelaamassa Maltan mammutti aikamme legenda Norsu Kampa. Terve! Sekä modernin ääninauhoituksen erikoisasiantuntija Anserks. Moi. Sekä itse allekirjoittanut köyhän miehen juontajan kuvatus Hasuki-Exe. Ja nyt olisi sitten tarkoitus pelata Trine 2 ja katsoa, mitä saadaan aikaa tämmöisessä vartin spurteissa, ja katsotaan, jos saadaan todellakin jotain aikaa muutakin kuin ihan vaan tämmöistä perseilyä niin sanotusteen. Tavoitteena on tässä siis luoda iltasatu aikuisille. Ahaa, asia on sitä myöten selvä. Ei sitä sen enempää. Joo, ei todellakaan, mutta hei, me ollaan vielä esitetty itseämme. Olen Velho Liila. Aivan, joo. Ja Hasuki todellakin, eli meikäläinen on tällainen kullankusen keltainen olevina velho, mikä lie hattu päässä ja kaapu kanssa. Ja meikä on tämä Blue Velho. Ihan masis yeah. Koko paska. Mutta vamos. Joo. Ja joo, näppäimet, joo, tuommoista velho-toiminta tuolta hyppää, joo, tatista ohjaa kivasti. Onko tää joku tasolokkapeli? No, jo ihan on tämmönen peruspas. Tatista ohjaa, mitä helvettä? Kyllä, siis ihan mikä innovaatio? On ihan uutta, en oo ikinä nähnyt, jumalauta, sit menti. Jumalauta. Hei, hei! Täällä. Pojat, älkää jättäkö. Bubbles. With his magic, fucking bubbles. Täällä meikä kuvaa, kun meikäläinen juoksee täällä yksinään, saatana. Pitki kalliorienneketta ja väki jättää. Hyvin epäreilua. On. Hivi saa kenkää nyt ja jos se nyt ihan omaan niskaan tiputtaisi. Täytyy myös tähän väliin ilmoittaa, että meistä varmaan kukaan ei ole ennen pelannut tätä kakkososaa. Tää on niinku, mitäs sanotaan, blind läpipelua. No to, joo. Niinku let's play kielellä. Joo, että sellaisella kielellä. No, mä en oikeastaan tiedä mitään niinku. Katsotteko te Let's Play-kanavia? En nyt kauhean paljon mitä nyt. Muutamista peleistä on tietenkin tullut katseltua, Dark Souls on vähän tullut ja okei. Okay. Tämä Demon's Souls myöskin. Siitä on tullut saasta vähän saasta taustaloreja ja tämmöstä nyt vähän katseltua, mutta ei mitenkään siis ihmeen paljon. Ihan vaan sinne. Sitten on vaan tommosia perus boss-fightteja ja tommosia pieniä vinkkejä enimmäkseen johonkin pieniin roolipeleihin liittyviä. Se on kans ihan hyvin. Välillä myös itsekin kyllä tämmösiä vinkipoikasia tulee napsailtua, että jos on nykypäivän pelaaminen on vähän sitä, ei jaksa. Jos on joku semmonen erityisen mukamas vaikea hetki ja sitten mennään sellaisen nönnötaktiikalla, että mitä vittua nyt pitäisi tehdä, ja sitten katsotaan sieltä videosta sitten nätisti, että vähän ehkä semmoinen huijauksen piikkiin menevää, mutta paskaako sillä on väli? Mulla on itsellä silleen, että mulla on pari kanavaa tilauksessa, ja en mä niinku kato sen takia, että haluaisin päästä pelissä X eteenpäin ja pelaan samaa tahtia näitä pelejä, vaan ylipäätään se niinku hyvä juttu niistä peleistä, semmoinen niinku vähän tuodaan taustatietoa esille ja tolleen noin. Mun mielestä niinku se on ihan jees. No. Mä en oo yhtään tämmösen niin sanottujen perseilyön ystävä, että ollaan vaan ja haukutaan peliä hassuilla AVGN-termeillä ja tälleen. Se niinku, semmonen pikku informatiivisuus on. Semmonen tyyppi kuin Chuck Conroy pelaa aika paljon Nintendo-pelejä ja tolleen noin. Hyvin hieno mies. Tykkää hänen matsustaan hyvin paljon. Lift me up!
Kovin menee hitaammin. Hopper. Takas. Hissi alas, saatanan paska. Sitten tota velhon elämä kyllä rankkaa. En tarvitse tehdä mitään, osoittaa sormella vaan ja tadaa. Olis kenenkään tuttu niinku Train 1 juoni? Kyllä mä sen olen pelannut läpi, mutta se juoni oli vähän semmoista... No, se on pikkasen ehkä sumussa. Okei. Okay. Nyt on tässä tää niinku animaatio kyseessä. On. Ja näin niinku, koska äänet kuuluu ainoastaan ja vain ainoastaan tässä itse nauhoitevideossa, niin pelaajat ovat pikkasen varmaan näin niinku juonesta ja vähän muustakin sumussa tässä, että... Hei, eikö tää Orkin story tolle, Lord of the Ringsin tolle kansaspille? Aivan varmasti. Joo, ja siis tossahan niinku Dark Souls on toi ritari tossa vieressä puhumassa myös, niin tää on myös prologi sillä. Joo, vähän on semmoista Thiefin ja Tomb Raiderin sekoitus myöskin alkutarinaa sit se loppuhuoralle, mikä lie jouskarin linjalle. Hei, linja. Jäljö läpi! Joo, se olisi... Jaha, ja velhot sai kyytiä, nyt on kaikki tätä pikkuhommoja. Eli esittelykierros jälleen, olen ritari Purppura. Joo, joo. Ja meikäläinen taas tämmönen keltainen, mutta jostain helvetin syystä Hansjärks ei ole enää sininen. Hei. Miksi? Arvon alennus. On. Olen punainen. Kyllä, hyvin niinku, että miksi? Mitä? Tää? Miksi okay, näin? Siitä saa. Ritarilla näyttää olevan vähän enemmän tämmöstä niinku fyysistä meininkiä, että kun velho oli tämmönen putsle-pohjainen tyyppi, niin Ritari tämmönen nykypäivän Jonne, elikkä kaikkien mennään vaan niinku naama edellä ja miehkä tanassa. Kyllä, kyllä. Hyvinkin tämmönen kevyesti. On kenenkään tuttu peli Lost Vikings SNES-ajalta? On, kyllä. Ihan... Tuleeko yhtään sinestä mieleen tämä? Siis onhan siinä siis pakostikin sellaisia vaikutteita, mutta Lost Vikingsissa on paljon enemmän tätä temppuilua vielä tämän kolme hahmo parissa ja peli on ehdottomasti sitä ysäriä parhaimmillaan, että niitä Blizzardin on. Kuitenkin. Blizzard-pelejä. Muistaakseni kyllä. On, kyllä kyllä. Et tota, oikein mainio SNES-peli. Nykyisin pikkasen harvinaisempi ainakin näin niinku, kun tota, hintapuolta tuossa tsekkaa, niin taas vanhoista peleistäni ja mietin vähän, että minkäslaiseen perkeleen tota, rahapatsaan päällä sitä tuleekaan istuttua, mutta... That looks dangerous. Ihan hyvä peli. Jatkossakin löytyy kyseellä pelillä, ja sekin on varsin kipaa. Joo, sitä on tullut vähän vähemmän pelattu, että lähinnä emulaattori, koska se on oikeasti todella paljon vaikeampi löytää vielä, niin kuin näin oikeana kasettina. Itse aikanaan yllättäen vähän sitten pleikkarilla, mä olin silleen, että wow, että mistä okay. Tämmöinen pleikkarilla on tullut, ja... Mikäs siinä toimii sekin? Vähän eri meininki silleen, että tuodaan vähän lisää hahmoja siihen tällaista, että ne muuttuu ne vikingit eli ötöyksiä tolleen. Okei. Mukavaa menoa toki, Mitä selvettä nyt tapahtuu? Mitä käry? Jäin itsekin miettimään, että miksi... Tää on tää sama tyyppi taas tossa noin. Niin on, taas on jonkinnäköistä... Mikä lie helvetin... Ikean pokaalin poikasta. Tommonen hieno kiasmataiteen näköinen. Vai onko tämä se kenties tämä Trine? Voi tietenkin olla, että... Noniin, kolmas pelihamo. Nyt on itse... Hyi, mä oon nainen. Noniin, olen nainen purppura. Onks tässä eri värejä? Kyllä, jos katsoo lähelle tissejä, niin kyllä se vähän näkyy häivätys. Elikkä asia selvä. Meikäläinen on siis olevinaan ruskee keltainen. No se on semmonen... Mitäs helvettiä, mistä... Vähän punertava tyyppi. Mistäs tämä nyt olevina... Nyt vaihtui sitten niinku myös tämä rynkky, elikkä miekka pois ja jousi tilalle. Varsin pätevä ratkaisu mun mielestä. Onhan se, kun huomaisin, että... Ai, no johan, no! Voitko tää jostain muu... Oo, tatista ampuu. Ei, mä oon ihan hukassa tossa äsken, että... Koitin innokkaasti kaikki näppäimet läpi ja... Myöskin kosketusnäyttöön painaessa nähtävästi saa... Painatko jopa selektiä, mikä on siis se käytetyn nappula aina peleissä? Joo, siis ihan kaikki homeenäppäimestä asti ja melkein suli pelinkin jo. Ei sentään, mutta... Mitä? Kaikki en ammu power-nappulasta, mitä helvettiä? Joo, ihan on paska peli. No. Ah! Oh, fysiikat! Joo.
Pikku vikoja. Use grappling hook. Okei. Okay. Oi perhä. Jahas. Mitä vittua? Joo. Noni, vamos. Joo. Okay. Olipas siinä pudotusta kerrakseen. No voi nyt. Peli on kyllä ihan syötävän nätin näköinen. On ihan näin niinku ottaa huomioon, koska tää ensimmäinen osa nyt on, tai siis tää kakkososa ekaa kertaa julkaisti joku vuosi. Eikö se ollut 2011 lopussa vai? Joo, jotain sinne päin. Joo, vuosi sinne Wii Ulle. Tämä on siis Wii U-versio on tämä Director's Cut, jossa on siis, onko siis extra kenttä, sitten on tämä extra kampanja ja onko siinä mitään muuta? Ei. Suomeksi on tuolla DLC samassa paskassa. En sanonut näin. Minä sanoin. Näinhän se on. Kui perkele ihan. Kato, Assassin's Creed. Kato, jumalauta, sehän oli jotain jekkuu sisä. Tässä tulee vähän mieleen tämä Wormsin Ninja Road. Joo, aika pitkälti semmonen. Ai sopata. Miksei tässä voi hyppiä, niinkun, sukeltaa tohon heinään niinku Assassin's Creedissä? No, mä veikkaan, niillä on nykyään toi niinku copyright siihen juttuun. Heidät on meidän juttu, että ette käytä meidän heiniä, saatana. Sen takia leffoissa ei enää tämmösiä vanhoja seksiä heinäladossa kohtauksia, kun on niinku upi. On lanseerattu, se on nyt homma semmonen, että ette koske niihin. Ne on mun juttuja nyt. Ai. Whii! Ei. No niin, pätykset. Tulkaahan sieltä. Rättäkää. Noi. Noni, sit on ihan... Tää on ihan paska tää naisella pelaaminen aina. Tää on... Miksi joka pelissä muuten naiset? Ootteko huomanneet? Aina sitten vikkelimpiä, siroimpia. Et missä pelissä on tämmönen ylipainoiset naiset ja semmoset niinku hirveet rekkalespot? Musta, no, Borderlands nyt tulee ihan ekana mieleen, missä on tämä yksi tatami. Hieman elämää suurempi kokemuksen omaava tatami on mukana, mutta ei nyt ihan heti tule muita mieleen. Okei. Tiedätkö mitä, pojat? No? On semmoinen homma, että se on hahmovalinnan paikka. Voi on. Eikä no. Siis joudumme valitsemaan, joku meistä joutuu valitsemaan jopa sukupuolensa, mutta ehkä siitä lisää ensi jaksossa. Meneekö ihan leikkaukseksi, että... Kyllä. Joo. Ei mitään, katsotaan ensi jaksossa, keneltä lähtee nyytit. Joo. Romoro.